arvoisat lehtimiehet ja miksei naisetkin. Olen nyt säästösyistä lopettanut lennun. Lennu oli täysin terve koira, mies parhaassa iässä, mutta aika kalliiksikin veronmaksajille kävivät hänen raksunsakin. Kuukausitasolla puhutaan ihan useammista kymmenistä euroistakin. No hyvä juttu. Minäkin lopetin Niinisten innoittamana täysin terveen koiran. Se on, nämä on yhteiset talkoot. No musta tämä on tosi hieno juttu, että kuitenkin lehdissä lukee, miten muut poliitikot antaa lemmikkien kuolla ihan vanhuuteen. Hirviöitä.